Oppitunti 1. Maamerkkien tutkiminen. Mitä maamerkkejä meidän ei pidä hukata? Majakka ja historiallinen linna. Nuo kuulostavat fantastiselta. Molemmilla paikoilla on oltava kiehtova historia. Todellakin, majakka on luultavasti myös melko viehättävä. Voin kuvitella sen seisovan korkealla, meren taustalla. Entä linna? Ripaus keskiaikaista viehätystä voisi olla maagista. Ehdottomasti. Tällaisten paikkojen tutkiminen tuntuu aina kuin astuisi ajassa taaksepäin. Oletko käynyt monissa historiallisissa kohteissa? Muutama. Jokaisella on oma ainutlaatuinen tarinansa kerrottavana. Lisäämme sekä majakka- että linnareittisuunnitelmaamme. Oppitunti 2. Maisematutkimus. Se on hyvä paikka kävellä tai pyöräillä. Kuulostaa ihanalta. Onko siellä myös hevos- ja vaunuajeluja? Joo, vaikka pääkatu voi olla toisinaan melko kiireinen. Arvostan luonnon kauniita reittejä. Ne tekevät matkasta nautinnollisemman. Ehdottomasti. Lisäksi hevosvetoinen vaunumatka tuntuu ihastuttavalta. Se antaisi ainutlaatuisen näkökulman alueeseen. Todellakin. Jokainen matkustustapa tuo kokemuksen erityisen kosketuksen. Voin kuvitella, että hevosten lempeä rytmi olisi rauhoittava. Suunnittelemme päivä tutkimaan tätä viehättävää paikkaa pian. Oppitunti 3. Rannikon ihmeet. Oletko koskaan kuullut Costa Rican upeista rannoista ja monimuotoisista villieläimistä? Minulla on, ja se kuulostaa aivan uskomattomalta. Oletko koskaan käynyt? Valitettavasti en ole, mutta haaveilen käveleväni noita hiekkarantoja pitkin. Voin vain kuvitella, kuinka viehättävä sen täytyy olla. Mitä villieläimiä luulet kohtaavan? Kuulemani mukaan puissa roikkuu laiskiaisia ja värikkäitä tukaaneja lentää ympäriinsä. Pelkästään se kuulostaa postikortilta. Mikä muu innostaa sinua Costa Ricassa? Ajatus snorklauksesta kristallinkirkkaissa vesissä on sähköistävä. Ja mahdollisuuden tarkkailla eloisaa merielämää on oltava henkeäs alpaava. Todellakin, kuvittele uintia häikäisevien kalojen joukon rinnalla. Oppitunti 4. Historian pohdinta. Siellä oleva torni muistaa sodan tuossa paikassa ja sen kenraalin. Kuinka kiehtovaa, historialliset merkit voivat opettaa meille niin paljon. Todellakin! Ne muistuttavat meitä uhrauksista, jotka on tehty vapautemme puolesta. Mielestäni on välttämätöntä pohtia historiaa ja sen opetuksia. Se muokkaa nykyhetkeä ja vaikuttaa tulevaisuuteemme. Ehdottomasti! Luuletko, että kävijät arvostavat merkitystä? Monet tekevät. Se antaa usein syvemmän ymmärryksen heidän ympäristöstään. Toivon, että he käyttävät aikaa oppiakseen tällaisiin maamerkkeihin liittyvästä historiasta. Minäkin. Voi olla melko liikuttavaa olla yhteydessä menneisyyteen tällä tavalla. Oppitunti 5. Retkeilyideoita. Kuulostaa kivalta! Saatan mennä patikoimaan. Oi, se on hieno idea. Missä harkitset retkeilyä? Ajattelen tutkia lähellä olevia polkuja, jotka johtavat upeisiin näkymiin. Nämä polut voivat olla henkeäs alpaavia. Oletko vaeltanut siellä aiemmin? En vielä, mutta olen kuullut hienoja asioita ystäviltä. Suosittelen sitä lämpimästi. Raikas ilma ja luonto ovat virkistäviä. Uskon, että nautin kokemuksesta. Haluaisitko liittyä minuun? Haluaisin!
Retkeilyystävän kanssa tekee siitä nautinnollisemman. Suunnitelkaamme päivä, jolla pääsemme näille poluille yhdessä. Oppitunti 6. Teknologian edut. Minua on aina kiehtonut tekniikka, joten mietin ohjelmistokehitystä. Kuulostaa lupaavalta uravalinnalta. Mikä sinua kiinnostaa eniten? Nautin ongelmanratkaisusta ja hyödyllisten sovellusten luomisesta ihmisille. Nämä ovat kriittisiä taitoja kehityksessä. Oletko aloittanut oppimiskursseja? Kyllä, aloitin verkkokurssin viime kuussa, ja se on ollut melko valaiseva. Fantastinen! Jatkuva oppiminen on välttämätöntä tällaisella nopeatempoisella alalla. Ehdottomasti. Teknologiaympäristö kehittyy jatkuvasti. Uskon, että intohimosi johtaa sinut upeisiin mahdollisuuksiin. Kiitos. Olen innokas näkemään, mihin tämä matka vie minut. Oppitunti 7. Elämänlaatu. Edistyksemme parantavat edelleen elämänlaatuamme. Todellakin. Jokainen askel eteenpäin tuo toivoa innovatiivisten ratkaisujen löytämisestä. On innostavaa nähdä, kuinka yhteisöt kokoontuvat yhteisen tavoitteen saavuttamiseksi. Ehdottomasti, kollektiiviset ponnistelut voivat johtaa merkittäviin muutoksiin. Mistä erityisistä edistysaskeleista olet eniten toiveikas? Uskon, että uudet innovaatiot terveydenhuollossa voivat parantaa merkittävästi elämää. Se on lupaava kenttä. Teknologian parannukset voivat tarjota uusia mahdollisuuksia. Ja nämä edistysaskeleet voivat tarjota välttämättömiä palveluja apua tarvitseville. Yhdessä voimme työskennellä kohti valoisampaa ja terveempää tulevaisuutta. Oppitunti 8. Vankilauudistukset. Valitun henkilön on vaikea myöntää sitä, mutta Strange Waysin mellakka tuotti joitain vankilauudistuksia. Todella. Se kuulostaa vaikuttavalta. Miten se tapahtui? Hyvin. Muutoksen herättäminen vaatii usein merkittävän tapahtuman. Todellakin. Mitä konkreettisia uudistuksia tilanteesta syntyi? Monet muutokset keskittyivät vankien olosuhteiden parantamiseen ja ylikuormituksen vähentämiseen. Ne ovat ratkaisevia askelia. Vaikuttaa siltä, että huolestuttavan tilanteen piti kärjistyä, jotta mikään muuttuisi. Nimenomaan. On ironista, että kaos johtaa joskus rakentaviin tuloksiin. Yhteisön vastauksen on täytynyt olla merkittävä näiden uudistusten edistämisessä. Kyllä. Julkinen paine voi olla voimakas motivaattori muutokseen. Oppitunti 9. Nopea kasvu. Tästä yhdestä Bentonvillen myymälästä on tullut 4203 myymälää Yhdysvalloissa, plus toinen. Vau, se on hämmästyttävää kasvua. Mihin liität sen? Vahva brändäys ja asiakasuskollisuus epäilemättä. Näen sen. Ihmiset rakastavat perehtymistä, etenkin hyvästä palvelusta. Nimenomaan. Lisäksi heidän sitoutumisensa alhaisiin hintoihin on vaikuttanut. Se on voittava strategia. Oletko koskaan käynyt alkuperäisessä Bentonville-myymälässä? En ole, mutta se on toivelistallani. Tuntuu ainutlaatuiselta nähdä, mistä kaikki alkoi. Ehdottomasti. Vierailu voisi tarjota mielenkiintoisia näkemyksiä vähittäiskaupan kehityksestä. Oppitunti 10. Fitness fun. Uskon, että meidän pitäisi ehdottomasti mennä ulos joskus yhdessä. Kuulostaa loistavalta idealta. Milloin ajattelit? Entä jos suunnittelisimme harjoituksen? Olen samaa mieltä siitä. Voisin käyttää liikuntaa.
Ihanaa. Millainen harjoitus sinulla oli mielessä? Ehkä voisimme kokeilla joogaa tai mennä lenkille puistoon. Jooga kuulostaa rentouttavalta, mutta minun on myönnettävä, etten ole kovin joustava. Sinun ei tarvitse olla pretzel. Se on hauskaa riippumatta. Totta, luulen, että voin aina toimia kuin arvostettu, taipuamaton puu. Oppitunti 11. Maisemamatkat. Olen kuullut, että junat ovat usein kätevin ja kaunein vaihtoehto matkustamiseen. Se on todellakin totta. Junamatkoissa on jotain romanttista. Voin helposti kuvitella nauttivani kauniista maisemista matkoilla. Se todella lisää erilaista makua matkalle, eikö niin? Ehdottomasti. Kuvittele vain siemaavan teetä, katselemalla maisemia. Siitä puheen ollen meidän on varmistettava, että varaamme liput etukäteen. Kyllä, en haluaisi tilannetta, jossa paikat ovat kaikki loppuun myytyjä. Se olisi todellakin melko pettymys. Nimenomaan. Suunnitelkaamme seikkailu pian. Oppitunti 12. Iltapäiväsuunnitelmat. Kuulostaa hyvältä. Milloin olet vapaa lähtemään? Olen melko joustava. Entä huomenna iltapäivällä? Huomenna iltapäivällä 3 aikaan toimisi minulle täydellisesti. Loistavaa! Mitä teemme retken aikana? Ehkä voisimme käydä tuossa uudessa kahvilassa ja tutustua naapurustoon. Olen kuullut hienoja juttuja tuosta kahvilasta. Kyllä, olen innokas maistamaan heidän kuuluisia leivonnaisia. Nyt olet saanut minut innostumaan. Lähdetäänkö ihastuttavaan seikkailuun? Ehdottomasti! Tehdään siitä ikimuistoinen iltapäivä. Oppitunti 13. Luonnon ihmeet. Näkymä ylhäältä oli ehdottomasti sen arvoista. Voin kuvitella. Kauneuden on täytynyt olla henkeäs alpaava. Luonnolla on oma tapansa kiehtoo sydän, eikö niin? Varmasti. Jokainen maisema kertoo ainutlaatuisen tarinan. Tunnen olevani virkistynyt vain siitä, että minua ympäröi tällainen kauneus. Tuntuu kuin vuoret laulavat kiitoksensa kaikille vierailijoille. Olen samaa mieltä. Raikas ilma ja rauhallisuus ovat vertaansa Suunnitellaanko vailla. pian uusi vaellus? Kyllä, olen innokas tutkimaan uusia maastoja kanssasi. Oppitunti 14. Välipalaseikkailut. Kuulostaa hyvältä. Tuon välipaloja retkelle. Hienoa! Tuon kartan ja kameran kuvaamaan hetkiä. Täydellinen. Pieni ravinto pitää energiamme yllä seikkailun aikana. Ja voin dokumentoida aikamme ihastuttavilla valokuvilla. Varmasti matkamme on sekä hauska että herkullinen. Millaisia välipaloja aiot tuoda? Ajattelin hedelmiä ja voileipiä. Yksinkertaista, mutta tehokasta. Siinä tapauksessa annan maukkaita keksejä välipalakokoelmaamme. Evästeet ja hedelmät. Meistä tulee hyvin ruokittuja seikkailijoita. Oppitunti 15. Naisten urheilun kehitys. Heidän olisi pitänyt sisällyttää peleihinsä muutama naisten tapahtuma lisää. Vaikka ei paljon, naisten urheilun kulta-aika oli merkittävä. Se varmasti oli. Sukupuolten tasa-arvo urheilussa on vienyt aikaa. Edistystä on tapahtunut, mutta matkaa on vielä pitkä. Nimenomaan. Naisurheilijat ansaitsevat saman tunnustuksen kuin miehet. Heidän saavutuksiaan ansaitsevat juhlia yhtä paljon. Ehkä enemmän medianäkyvyyttä voisi lisätä tietoisuutta. Kyllä.
Näkyvyys voi lisätä urheilijoiden mahdollisuuksia. Naisten urheilun valoisampi tulevaisuus on välttämätöntä edistymiselle. Oppitunti 16. Viinivalinnat. Mielestäni valikoima puna- ja valkoviinejä yhdessä kuohuveden kanssa olisi ihanteellinen. Kuulostaa ihastuttavalta. Täydellinen yhdistelmä mihin tahansa kokoontumiseen. Makujen tasapaino pitää makua viihdytettynä. Todellakin. Se palvelee erilaisia mieltymyksiä ja makuja. Lisäksi kuohuvesi toimii virkistävänä vaihtoehtona juomattomille. Aina harkittu valinta varmistaaksesi, että kaikki tuntevat olevansa mukana. Se asettaa oikean sävyn rennolle sosiaaliselle ilmapiirille. Ja lasillinen viiniä voi herättää ihastuttavia keskusteluja. Malja ikimuistoisille hetkille, ja hyvä seura on paikallaan. Oppitunti 17. Odottamattomat kulut. On yllättävää, kuinka odottamattomat kulut nousevat esiin, kun alat seurata menojasi. Ehdottomasti. Tajusin kuluttavani kahviin paljon enemmän kuin luulin. Surullisen kuuluisa kahviloukku. Se voi lisääntyä nopeasti, eikö niin? Todellakin. Kun aloin kirjata ostoksiani, se oli silmiä avaava. Huomasin, että lähikauppojen välipalat rasittivat budjettiani. Mukavuus voi olla kallista. Oletko tehnyt muutoksia sen jälkeen? Kyllä, tuon nyt välipaloja kotoa sen sijaan. Paljon kustannustehokkaampaa. Upea strategia. Minun pitäisi ottaa sivu kirjastasi. Kyse on tietoisista valinnoista. Miten olet hallinnut budjettiasi? Oppitunti 18. Kärsivällisyys. Olet oikeassa. Meidän pitäisi yrittää olla kärsivällisiä, kun he korjaavat ongelman. Kärsivällisyys on hyve, varsinkin tällaisissa tilanteissa. Se varmasti on. Turhautuminen voi helposti syntyä viivästysten aikana. Positiivisen asenteen ylläpitäminen voi kuitenkin auttaa kuluttamaan aikaa. Nimenomaan. Ehkä löydämme keinon huolehtia itsestämme odottaessamme. Entä pelata peliä tai keskustella suosikkimatkakohteistamme? Ne kuulostavat upeilta ideoilta. Se tekee odottamisesta vähemmän ikävää. Pitäkäämme mielemme korkealla, ongelma ratkaistaan ennen kuin tiedämme sen. Hyväksytty. Iloinen keskustelu voi tehdä odotusajasta nautinnollisen. Oppitunti 19. Erätaidot. Hän tappoi useita susia, jotka hyökkäsivät hänen hevosinsa kimppuun. Hän oppi matkustamaan pitkiä matkoja hevosella. Se on aikamoinen tarina, se korostaa haasteita, joita hänen on täytynyt kohdata. Todellakin. Selviytymistaidot ovat elintärkeitä tällaisissa tilanteissa. En voi kuvitella, että pitäisi puolustaa karjaansa tuolla tavalla. Se on osoitus joustavuudesta ja kekseliäisyydestä epäsuotuisissa olosuhteissa. Kehittikö hän erityisiä tekniikoita pitkien matkojen matkustamiseen? Uskon, että hän toteutti huolellisen suunnittelun ja partioinnin etukäteen. Älykäs! Valmistautuminen on avainasemassa, kun kohtaat arvaamattomuutta luonnossa. Ehdottomasti. Kuinka kiehtovaa oli olla näiden taitojen hallitseminen. Oppitunti 20. Perinteiset näkymät. Jotkut miehet uskovat vaimonsa puolesta, että naisilla ei ollut älykkyyttä tai kykyä. Osallistu päätöksentekoon tai johtamiseen, eikö niin? Nimenomaan. On hämmästyttävää, kuinka vanhentuneita tällaiset näkemykset ovat nykyään. Todellakin. Kaikki ansaitsevat yhtäläiset mahdollisuudet sukupuolesta riippumatta.
On ratkaisevan tärkeää haastaa nämä stereotypiat edistymisen kannalta. Kyllä. Koulutus on tehokas väline näiden esteiden purkamisessa. Mielestäni edustuksen lisääminen kaikilla aloilla on välttämätöntä. Ehdottomasti. Monipuoliset näkökulmat rikastuttavat keskusteluja ja parantavat tuloksia. Yhdessä voimme edistää tasa-arvoa ja voimaannuttaa toisiamme. Oppitunti 21. Projektin aikataulut. Ensinnäkin täytäntöönpanon aikataulu näyttää hieman tiukalta. Voimmeko laajentaa sitä? Kuulostaa järkevältä. Kiire voi vaarantaa laadun. Nimenomaan, projektille on tärkeää asettaa realistiset odotukset. Oletko harkinnut uuden aikataulun ehdottamista, joka mahdollistaa perusteellisen kehityksen? Kyllä, uskon, että ylimääräinen kuukausi riittäisi parantamaan lopputuotetta. Olen samaa mieltä. Tämä johtaa kiillotetumpaan projektiin. Anna meidän välittää tämä pyyntö tiimille ja saada palautetta. Kuulostaa suunnitelmalta. Selkeä viestintä on ratkaisevan tärkeää monipuolisuuden kannalta. Yhdessä voimme varmistaa projektin onnistumisen. Oppitunti 22. Kulttuurinen sopeutuminen. Steve joutui tottumaan ruokaan Japanissa, he syövät paljon kalaa. Se on aikamoinen säätö. Kuinka hän selviytyi muutoksesta? Hän mainitsi, ettei ollut koskaan syönyt paljon kalaa ennen muuttoaan sinne. Voin kuvitella, että se oli haaste. Nauttiko hän lopulta siitä? Yllättäen kyllä. Hän piti joitain ruokia melko herkullisina. Se on ihanaa. Kulinaarinen tutkimus voi johtaa odottamattomiin herkkuihin. On kiehtovaa, kuinka ruoka voi ylittää kulttuuriset erot. Ehdottomasti. Uusien ruokien kokeileminen voi parantaa kokemusta uudessa paikassa. Uskon, että tällaiset kokemukset rikastuttavat elämäämme tavoilla, joita emme voi ennakoida. Oppitunti 23. Värien kokeilu. Oletko koskaan kokeillut erilaisia sävyjä taiteellesi? Kyllä, on kiehtovaa nähdä, kuinka värit voivat muuttaa kappaleen kokonaan. Entä mallit? Onko vinkkejä niiden parantamiseen? Ehdotan leikkiä kontrastiväreillä syvyyden luomiseksi. Upea neuvo. Usein huomaan, että kontrastivärit saavat työni esiin. Harkitsen myös tekstuurin sisällyttämistä visuaalisen kiinnostuksen lisäämiseksi. Se on fiksu idea. Tekstuuri voi todella saada taideteoksen erottumaan. Se herättää visiosi lopulta elämään. Olen innokas kokeilemaan näitä tekniikoita seuraavassa projektissani. Oppitunti 24. Leivonnaiset ja eskargot. Oletko koskaan kokeillut hilseilevää leivonnaista, joka yksinkertaisesti sulaa suussa? Minun on tunnustettava, että minulla ei ole vielä ollut sitä iloa. Mihin leivonnaisiin viittaat? Tapasin äskettäin ihastuttavan mantelikroissantin, joka oli taivaallinen. Kerrokset olivat niin herkkiä. Kuulostaa hienolta. Minun on kuitenkin sanottava, että olen uteliaisempi kokemuksestasi eskargotista. Miten se oli? Olin iloisesti yllättynyt. Aluksi epäröin, mutta valkosipulivoi teki niistä melko herkullisia. Voin kuvitella, että valkosipuli lisäisi upean maun. Maistuivatko ne niin kuin voisi odottaa? Ne olivat melko pehmeitä ja yllättävän suolaisia. Se oli ihana kokemus, vaikka minun on myönnettävä, ne näyttivät hieman epätavallisilta. Olen samaa mieltä siitä, että niillä on ainutlaatuinen ulkonäkö. Jännittisitkö kokeilla niitä? Vähän,
Mutta joskus on lähdettävä mukavuusvyöhykkeensä ulkopuolelle kulinaarisen tutkimuksen vuoksi. Oppitunti 25. Muistot ja kasvu. Näyttää siltä, että muistot voivat olla sekapussi, eikö niin? Olen samaa mieltä. Jotkut muistot herättävät iloa, kun taas toiset tuovat melankolian tunteen. Miten pärjäät kivuliaiden kanssa? Mielestäni on välttämätöntä tunnustaa ne. Ne muistuttavat kasvustamme ja joustavuudestamme. Se on älykäs näkökulma. Usein huomaan, että noiden hetkien pohtiminen auttaa minua arvostamaan nykyisyyttä. Todellakin! Tuskalliset muistot voivat opettaa meille arvokkaita oppitunteja. On mielenkiintoista, kuinka he muokkaavat hahmoamme, eikö Ehdottomasti. olekin? Minusta on kiehtovaa pohtia, kuinka nämä kokemukset voivat vaikuttaa tuleviin päätöksiimme. Oletko kokenut muistin, jonka alun perin pidit tuskallisena, mutta josta olet myöhemmin oppinut? Kyllä, todellakin. Menneisyyteni epäonnistuminen opetti minulle sitkeyttä. Otan haasteet vastaan avoimemmalla sydämellä. Se on kiitettävä asenne. Jokainen kokemus, hyvä ja huono, lisää väriä elämäämme. Oppitunti 26. Yliopisto ja yritysvaikutus. Näyttää siltä, että yritysten edut vaikuttavat yhä enemmän korkeakouluihin. Mitä mieltä olet tästä asiasta? Minusta se on melko huolestuttavaa. Kysymys siitä, kuka asettaa akateemisen agendan, on todellakin keskeinen. Itse asiassa se herättää kysymyksiä koulutuksen eheydestä. Pitäisikö laitosten priorisoida oppimista vai voittoa? Nimenomaan. Sponsorien hankkimisen ja akateemisten arvojen ylläpitämisen välillä on löydettävä tasapaino. Se on herkkä tasapaino. Jos painopiste siirtyy liikaa, vaarana on heikentää koulutuksen laatua. Olen täysin samaa mieltä. Koulutuksen tulisi asettaa tieto etusijalle, rahallisen hyödyn sijaan. Mikä on mielestäsi ratkaisu? Ehkä lisääntynyt avoimuus ja sitoutuminen opiskelijoihin ja tiedekuntiin voisivat auttaa. On tärkeää, että oppilaitokset kuulevat kaikkia sidosryhmiä. Se on erinomainen pointti. Yhteisön osallistaminen varmistaa, että akateeminen agenda heijastaa erilaisia näkökulmia ja tarpeita. Nimenomaan. Yliopistojen on tarkoitus olla tutkimus- ja tutkimuspaikka, ei vain voittovetoiset yritykset. Oppitunti 27. Tasapainoon nauttiminen. Usein sanotaan, että elämässä on kyse tasapainosta. Oletko samaa mieltä tuosta mielipiteestä? Ehdottomasti. Uskon antamaan itselleen hemmotteluhetkiä kurinalaisuuden keskellä. Mikä virkistävä näkökulma. Onko sinulla huijauspäiviä, jolloin annat itsesi nauttia tietyistä herkuista? Kyllä, todellakin teen. Päivä ilman rajoituksia tuo sekä iloa että tyydytystä, eikö niin? Todellakin. On välttämätöntä juhlia voittojasi, sekä suuria että pieniä. Mitä tyypillisesti nautit? Minun on sanottava, että minulla on heikkous suklaakakkua kohtaan, etenkin rikkaaseen ja dekadenttiin lajikkeeseen. Suklaakakku on klassikko. Sitä on vaikea vastustaa. Yleensä valitsen itse leivonnaiset. Ihastuttava valinta. Mikä on suosikki leivonnaisesi hemmotella? Olen melko ihastunut ekleereihin. Kermalla täytetty ilo on yksinkertaisesti vastustamaton. Oppitunti 28. Ruokakaupan luettelot ja olennaiset asiat. Oletko koskaan huomannut, kuinka tärkeää on olla hyvin suunniteltu päivittäistavarakaupan luettelo? Todellakin, minulla on. Se säästää aikaa ja estää väistämättömät impulssiostot. Olen samaa mieltä.
Usein huomaan vaeltavani tavoitteettomasti ilman luetteloa jättäen tavaroita, joita en aikonut ostaa. Se on melko suhteellista. Sinun on kuitenkin lisättävä tomaatit luetteloon, ne ovat välttämättömiä suosikkireseptilleni. Ehdottomasti, tulen muistamaan sen, mitä muuta mielestäsi meidän pitäisi sisällyttää kulinaarisiin pyrkimyksiimme. Älkäämme unohtako valkosipulia ja basilikaa. Herkullinen tomaattikastike vaatii näitä ainesosia. Erinomaisia valintoja. Voisimme myös harkita tuoreita vihanneksia terveellisen tasapainon saavuttamiseksi. Kyllä, tietysti. Erilaiset värit tekevät ruuasta paitsi terveellisemmän myös visuaalisesti houkuttelevan. Minun on sanottava, että nautin ruoanlaitosta kanssasi. Se tekee ruokaostoksista paljon nautinnollisempaa. Oppitunti 29. Ostokokemus. Viisas henkilö sanoi kerran, että asioiden kokeileminen ennen ostamista on ratkaisevan tärkeää. Oletko samaa mieltä? Ehdottomasti. Uskon, että on varmistettava, että tuotteet sopivat hyvin ennen ostamista. Olen iloinen, että olemme samaa mieltä. Voi olla masentavaa löytää jotain, joka näyttää hyvältä, mutta ei sovi kunnolla. Todellakin. Kokeilen aina vaatteita ennen ostamista. Se säästää minut mahdolliselta pettymykseltä. Se on loistava strategia. Oletko koskaan katunut ostamasta jotain, jota et kokeillut ensin? Kyllä. Ostin kauniin mekon, mutta huomasin, että se oli aivan liian tiukka, kun tulin kotiin. Se on valitettavaa. On selvää, että vaatteiden kokeileminen on elintärkeää. Onko sinulla suosikkivaatekkauppa? Kyllä. Lähistöllä on ihana putiikki, joka tarjoaa ainutlaatuisia esineitä. Kuinka upeaa! Haluaisin mielelläni seurata sinua seuraavalla ostosmatkallasi. Oppitunti 30. Auttava käsi. Hätäaikoina on tärkeää pyytää apua. Uskotko tuohon? Varmasti. On olosuhteita, joissa meidän on haettava apua vaikeissa tilanteissa navigoimiseksi. Nimenomaan. Tulee mieleen Pasteurin tarina, joka auttoi vakavaan sairauteen sairastunutta poikaa. Mikä merkittävä tarina. Hän astui sisään hädän aikana osoittaen suurta myötätuntoa. Tarkalleen, hän tunnisti kiireellisyyden ja ryhtyi toimiin auttaakseen poikaa. Kuinka ihailtavaa! Se on muistutus muiden auttamisen tärkeydestä. Aliarvioimme usein kykyämme tehdä muutoksia. Totta! Ihmisen elämän muuttaminen vaatii pienen ystävällisyyden teon. Oletko koskaan tuntenut olevasi pakotettu auttamaan jotakuta hienolla tavalla? Kyllä, olin kerran vapaaehtoisena turvakodissa, ja se oli elämää muuttava kokemus. Se avasi silmäni muiden kamppailuille. Se on inspiroivaa, on ratkaisevan tärkeää ojentaa auttava käsi aina kun mahdollista, eikö olekin? Oppitunti 31. Matkatavaroiden noudon perusteet. Olen usein miettinyt matkatavaroita koskevia sääntöjä. Pidätkö niitä hämmentävinä? Aivan niin. On monia vivahteita, jotka voivat saada yhden huomaamatta. Jotkut asiat tulisi mainita, jos pyydetään. Todellakin. Meidän on pysyttävä tietoisina tavaroista, joita kuljetamme. Oletko koskaan kohdannut haasteita matkatavaroiden noudossa? Onneksi en ole kohdannut suuria ongelmia. On kuitenkin välttämätöntä olla valmis. Nimenomaan. Pitäisikö meidän keskustella matkatarvikkeistamme odottaessamme? Olisin iloinen. Tieto siitä, mitä pakata, tekee matkustamisesta huomattavasti sujuvampaa, eikö niin? Varmasti. Pidän yleensä etusijalla mukavien vaatteiden ja tarvittavien hygieniatuotteiden pakkaamista. Kuulostaa viisailta valinnoilta.
Entä viihdettä matkalle? Uskon, että hyvän kirjan kantaminen tai sarjan lataaminen voi osoittautua korvaamattomaksi matkojen aikana. Oppitunti 32. Maksaminen majoituksessa. Mitä mieltä olet maksuprosessista varatessasi majoitusta? Mielestäni on aivan välttämätöntä ymmärtää vaatimukset etukäteen. Useimmat paikat vaativat talletuksen. Todellakin, näiden tietojen tunteminen ennen varausta voi säästää paljon sekaannusta myöhemmin. Nimenomaan. Se auttaa myös budjetoimaan vastaavasti. Onko sinulla ollut haasteita majoituksen kanssa aiemmin? Joo, oli aika, jolloin unohdin pienen kirjoituksen ja päädyin odottamattomiin maksuihin. Se on valitettavaa. Usein ne pienet yksityiskohdat voivat johtaa yllätyksiin. Miten varmistat sujuvan varauskokemuksen? Luen aina arvosteluja ja ehtoja ennen sitoutumista. Se auttaa välttämään mahdollisia sudenkuoppia. Se on erittäin viisasta sinulta. Minulla on tapana tarkistaa majoituspalvelun tarjoajalta, jos jokin on epäselvää. Viestintä on avainasemassa. Jakammeko vinkkejä parhaiden tarjousten löytämiseen tuleville matkoillemme? Oppitunti 33. Ostosnäkökohdat. Kun aiot käydä ostoksilla, mistä myymälästä pidät parempana? Käyn yleensä lähellä olevalla, se on kätevä, ja siinä on hyvä valikoima tuotteita. Se on vankka valinta. Mukavuus on usein suurempi kuin matka kaukaisiin kauppoihin. Ehdottomasti. Lisäksi asettelun tuntemus auttaa navigoimaan käytävillä tehokkaasti. Olen täysin samaa mieltä. Oletko löytänyt piilotettuja helmiä tuosta kaupasta äskettäin? Kyllä, löysin erinomaisen valikoiman luomuhedelmiä, jotka olivat yllättävän edullisia. Kuinka ihanaa! Nautin aina odottamattomien aarteiden löytämisestä paikallisista kaupoista. Se tekee ostokokemuksesta paljon nautinnollisemman. Tehdäänkö suunnitelma vierailulle yhdessä? Haluaisin sitä. Seikkailu odottaa meitä paikallisessa ostosseikkailussamme. Oppitunti 34. Historiallinen näkemys. Tiedättekö, että Magna Carta allekirjoitettiin vuonna 1215? Olemme todella edelläkävijöitä demokraattisista oikeuksista, etkö usko? Ehdottomasti. Se on kuin avaisi oven nykyaikaiseen hallintoon. Voitteko kuvitella keskusteluja, joita käytiin näiden baronien keskuudessa? Voin vain kuvitella. Ehkä joku julisti. Tehdään lakeja sen sijaan, että vain tottelisimme kuningasta. Oikein. Ja sitten joku paroni varmaan kuiskasi. Mutta entä jos kuningas ei pidä uusista laeistamme? Ah kyllä, klassinen tapaus. Entä jos järkyttäisimme hallitsijaa? Vaati varmasti rohkeutta puolustaa oikeuksiaan silloin. Todellakin. He olivat todellakin demokratian alkuperäisiä mestareita. Ihmettelen, miten he juhlivat saavutettuaan tällaisen monumentaalisen asiakirjan. Ehkä he pitivät juhlaa. Siemaillaan simaa ja sanotaan, meidän oikeuksiimme. Voisin kuvitella heidän kulkevan pelloilla iloisesti nauraen sanoen, olemme vihdoin vastuussa kohtaloistamme. Melkoinen näky todellakin. Se saa ymmärtämään, kuinka pitkälle olemme päässeet hallinnon ja kansalaisoikeuksien suhteen tuosta keskeisestä hetkestä lähtien. Oppitunti 35. Avun etsiminen. Uskotko, että sinun on liityttävä korjaavaan luokkaan taitojesi parantamiseksi? No, tässä vaiheessa ei näytä olevan muuta tapaa. Uskon, että se voisi todella hyödyttää minua. Kuulostaa järkevältä. Usein avun hakeminen on ensimmäinen askel kohti parannusta, eikö olekin? Todellakin. Olen tajunnut, että jokainen voi joskus hyötyä pienestä ylimääräisestä ohjauksesta. Nimenomaan.
Tarkoitan, että jopa kaikkein menestyneimmillä henkilöillä on ollut mentoreita tai käyneet kursseja taitojensa parantamiseksi. Olet oikeassa. On välttämätöntä olla välttelemättä etsimästä apua tarvittaessa. Oletko koskaan käynyt korjauskurssilla? Olen, kerran varhaisopintojeni aikana, ja sillä oli merkittävä ero. Se osoittautui myös melko nautinnolliseksi. Siinä on järkeä. Oppiminen tukevassa ympäristössä voi todella lisätä itseluottamusta. Ehdottomasti. Lisäksi tapaat muita, joilla on samanlaisia haasteita, ja se voi olla varsin rohkaisevaa.